ajattelin ottaa testattavaksi tämmöisen Battery Sugar Freen. Hän on tosiaan näitä laivalta tuotuja energiajuomia ja näitähän on jostain ihme syystä kaikki haukkunut nimenomaan näitä kaikkia sugar free energiajuomia. Nyt se testataan, että onko nämä oikein minkä makuisia. Niin. On tää tosiaan aika hyvää ja varsin hapokastakin. Kaikki energiajuomat ei ole läheskään niin hapokkaita kuin tämä. Tämä itse asiassa maistuu, tai maku on varmaan lähempänä ehkä jotain Megaforcea tai sellaista, että tavallinen batteri maistuu vähän voimakkaampi maku. Mä sinänsä tykkään tästä. Ei pitäisi hampaakka reikiintyä sitten niin pahasti, kun tässä ei tosiaan sitä sokeria ole. Kyllä täällä voisi oikeastaan antaa arvosanaksi vaikka semmoisen 4/5. Mitään 5/5 ei kyllä viitti antaa, kun tää oli kuitenkin suhteellisen kallista. Siinä on muuten vähän illan säätöjä tommosella erikoiskortilla, joka näkyy tuolta, että voisi tosiaan tehdä vähän diagnostiikkatestejä parille emolevyille, mitä täällä näkyy. Siellä on ainakin pari emolevyä, tai tää on ainakin rikki, mutta voisi ihan huvin vuoksi katsoa, että mitä mahtaa toi kortti näyttää tosta ja tuolla olisi sitten vähän lisää koneita testattavana. Tämmöstä tänään.